Seuraavaksi kuullaan kirjailija Antti Heikkistä. Ja omien sanojensa mukaan hän on nilsiäläinen sekatyömies. Ja no niinhän se taitaa olla, kun mä katsoin vähän tätä CVtä, niin kyllähän sieltä kaiken näköistä löytyy. Monitaitoinen taiteilija, näyttelee, laulaa, stand-up-komiikkaa, toimittajanakin toiminut. Hieno ura. Heikkinen kuitenkin tunnetaan paremminkin ehkä nyt tai laajemminkin kirjailijana. Ja hän aloitti kirjallisen uransa 2013 tai hänen esikoisteoksensa ilmestyi Pihkatappi silloin. Ja hän sai heti Savonia-palkinnon ja Kalevi Jäntti-palkinnon. Ja Heikkinen on tunnettu erityisesti esiintyvien taiteilijoiden ja kirjailijoiden oma elämänkerroista. Ja toinen asia, mistä Heikkinen on tunnettu, on Savon murre, jota hän käyttää erittäin luovalla tavalla, hyvin hersyvää, hienoa, humoristista kieltä sekä puheessa että kirjallisissa teksteissä. Nyt kun ollaan täällä Ylä-Savossa, niin on ihan pakko mainita 2 teosta ensimmäiseksi, eli Ponssen perustaja Einari Widgren ja muusikko, laulaja Jaakko Teppo, joista Antti on kirjoittanut elämänkerrat. Toki näitä on paljon muitakin, Heikki Turunen, Danny, Kari Tapio ja viimeisempänä nyt, jonka itsekin olen lukenut, on näyttelijä Eila Roineen elämänkerta, suosittelen. Ja tänään Antti valottaa meille sukulaisuuden olemusta tähän tilaisuuteen hyvin sopien. Ole hyvä, Antti. Kiitoksia tästä kertauksesta. Hyvä muistaa itsekin, että mitä kaikkea sitä on tullut tehty. Joo, hyvää päivää. Päivää. Arvoisat rytköset, tosin on täällä muitakin. Yksi Niiranen esimerkiksi on pongattu tuolta. Ihan ensiksi suuri kiitos kutsusta. Meillä Nilsiässä päin on semmoinen sanonta, että kuhtuin on hyvä kulkea ja näin mukavien kuhtujen perässä on kahta mukavampi kuleskella. Olen nimittäin vilpittömästi sitä mieltä, jotta savolaiseen korvaan Rytkönen on aivan ainutlaatuisen hieno sukunimi. Se on suorastaan kateeksi käyvä, koska sen rinnalla tämmöinen Heikkinen on hirveän tylsä ja tavanomainen. Meillä päin Nilsiässä on nimittäin semmoinenkin sanonta, että heikkisiä on helvetissäkin. Ja toinen puoli siellä on kuulemma Korhosiasta. Heikkisistä minä en kuitenkaan tänä päivänä hirveämmin puhu, vaikka olenkin luvannut puhua suvusta. Niin minä kyllä teenkin, siis puhun suvusta ja vieläpä omasta suvustani, mutta vähemmän ehkä kuitenkin Heikkisistä. Ihan vaan siitä syystä, että isäni puolen sukua tunnen koko lailla huonosti. Kirjoihin ja kansiin sitä on kyllä tutkittu, mutta tarinoita sieltä on jäänyt elämään harmillisen vähän. Ja minä nyt puhun teille ennen muuta tarinoista, tarinoiden merkityksestä, koska mielestäni suku tulee mielenkiintoiseksi nimenomaan niiden kautta. Tarinat, todet, väritetyt tarinat ja täydet legendat antavat sukukaavioiden nimille hengen, sielun ja olemuksen. Tosin on olemassa nimiä, jotka ovat mieleenjääviä ja kunnioitusta herättäviä jo ihan ilman sen kummempia tarinoita. Henkilökohtaisesti olen tavattoman ylpeä siitä, että oman sukuni kantaisä nimenomaan Heikkisten puolelta oli etunimeltään Juntti. Juntti. Ajatelkaa, Juntti Heikkinen. Voiko ihmisen kantaisällä upeampaa nimeä olla? Nimeä ja elinaikoja enempää en sitten tästä Juntista tiedäkään. Hänen jälkeisensä Heikkis-suku on minulle tutumpaa vasta isoukkini kohdalta. Hänen etunimensä oli Antti ja kotikylällään Nilsiän Kertyssä hänet tunnettiin Kanttori Anttina. Hän oli oman aikansa estraditaiteilija ja luulen olevani hänelle melko paljon geeniperimävelkaa, kun ajattelen omia töitäni. Tämä Kanttori Antti oli tietääkseni isän puolen sukuni ainoa ihminen, joka on hankkinut leipänsä esiintymällä muille ihmisille.
Esimerkiksi Lastukosken kanavatyömaalle hänet pestattiin laulamaan junttalauluja. Ja uittotyömailla hän kokosi tiliä veisaamalla rekilauluja ja mahdollisesti myös hävyttömiä renkutuksia. Myös hänen poikansa, eli minun ukkini, oli Antti. Antti Heikkinen, Posti Antti, jonka kotikyläni vanhimmat asukkaat edelleen muistavat maalaiskirjeen kantajana. Ukki oli ymmärtääkseni melko tyyniluontoinen ja kaikin puolin rauhallinen mies, nähtävästi myös vähän laiskan sutjakka. Hän syntyi köyhänä ja kuoli köyhänä. Lapsia hän kyllä sai lainavaimonsa eli mummoni kanssa. Mummon muistan hyvin, mutta tuntemaan en häntä päässyt. Lainamummo ei menneistä puhunut, tulevasta kyllä. Hänen tulevaisuuden suunnitelmansa käsittivät yhden asian, kuoleman. Siitä muistan hänen puhuneen 30 vuotta, eli sen ajan, jonka ehdin hänet tuntea. Lopulta hänen suunnitelmansa toteutui. Mummo oli tuon ilmasiin lähtiessään hyvää matkaa yli 90, että aikansa kun yritti, niin onnistui lopulta. Minulle jäi hänestä jollakin muotoa kipeä muisto. Olen varma, että mummo olisi ollut onnellisempi ihminen, jos hän olisi puhunut enemmän menneistä. Hänen elämänsä mahtui paljon raskaita asioita, sellaisia, joiden sisään sulkeminen tappoi hänen ajatuksensa siitä, että tuleva huominen voisi sisältää muutakin kuin viikaten miehen vierailun. Minä tiedän niistä asioista jonkun verran, mutta en aio niistä nyt puhua. Mutta kirjoittamaan minä joskus niistä tulen. Paljastan kuitenkin sen verran, että omalta osaltaan samoja traumoja kantoi myös tämän vuoden tammikuussa kuollut isäni. Hänen ja hänen sisarustensa elämäntarinat noudattelivat perisuomalaista ja erittäin kunnioitettavaa menestystarinaa. Pienestä minun kotini keittiön kokoisesta mökistä keittiön kokoisessa mökissä vanhempineen asunut sisarus Parvi nousi omalla työllään köyhällistöstä keskiluokkaan ja ehkä vähän sen ylikin. Lähtökohtiensa häpeää he kuitenkin kantoivat loppuun saakka, tai ainakin minun isäni kantoi. Kantoi hän muutakin. Antti Ukki kuoli tässä pienessä kotimökin loukossa joulun jälkeen 1960-luvun alussa ja vanhempana olen ymmärtänyt sen johtaneen siihen, että isävainajani käyttäytyy joulun aluspäivinä usein melko hankalasti. Anteeksi karkea kielenkäyttöni, mutta suoraan sanottuna jopa vittumaisesti. Eihän sillä minulle pahempia traumoja aiheuttanut, koska ymmärsin melko varhain hänen käytöksensä juuret. En toki hänen omista puheistaan, mutta yhdistelin ne monista muista kuulemistani pienistä yksityiskohdista. Yhdistelmäni on melko varmasti oikea, vaikka suoran puheen pohjilta totuuden muodostaminen olisi ollut helpompaa, avoimempaa ja kivuttomampaa. Sen vuoksi sanonkin teille, että puhukaa siitä, mitä suvussanne ja perheessänne on tapahtunut. Älkää kootko luurankoja kaappiin. Ei niitä tietysti kaikille kansalle ole pakko levitellä, mutta oman jengin kesken niiden jakaminen tekee pitkässä juoksussa paljon parempaa kuin niiden hautaaminen ja piilotteleminen. Koska kaappi lahoo joskus, seinät romahtavat ja kaapissa oleva luuranko paljastuu. Niin käy ennemmin tai myöhemmin. Minä haluan nyt alleviivata sitä, että nämä eivät ole syytöksiä minua edeltäneitä heikkispolvia kohtaan. Päinvastoin ne ovat osoituksia siitä, että ymmärrän heitä ja pidän heitä kokonaisempina ihmisinä kuin he ehkä itse eläessään kuvittelivatkaan. Niin surkeaa kuin se onkin, niin tuo enempää en isäni suvusta tiedä. Äitini puolen suku on paljon tutumpi ja oikeastaan mielenkiintoisempikin. Sieltä löytyy ukko Paavo Ruotsalainen ja hänestä pari polvea eteenpäin iso ukkini sisarussarja. Tähän sisarussarjaan kuului harvinaisen mielenkiintoista sakkia, oikeastaan ihan valmiita romaanihenkilöitä. Palonurmen perukoille syntyneen sisarussarjan muodostivat muun muassa Lars Petter, Johan Erik ja Richard. Herra Jumala, miten hienoja nimi. Tosin
Kanssaeläjiensä puheissa heidät tunnettiin Lassina, Eerikka, Jussina ja Rikuuna. Lassi, iso ukkini, oli hotapulverikoukussa elänyt tuurijuoppo. Eerikka Jussi ruoanlaittoon ja siivoamiseen mieltynyt kylän naurun aihe. Ja Riku, arvostettu rukkivarvari eli rukin tekijä. Mielenkiintoisin heistä on ehdottomasti Eerikka Jussi. Hän on malliesimerkki siitä, kuinka paljon ihmisten asenteet muuttuivat yhden vaivaisen vuosisadan aikana. 1800-luvun loppupuolella syntynyttä Eerikka Jussia pidettiin kokkailuhalujensa vuoksi kakkosluokan kansalaisena ja suoranaisena hulluna. Itse siivoan ja laitan ruokaa joka päivä kotona ollessani. Niin tekee moni muukin miekkonen. Jumalan kiitos, maailman asenteet ovat sentään menneet monessa kohtaa parempaankin suuntaan. Näillä 3 veljeksellä oli myös pikkuveli. Hänen nimensä oli arkisesti Heikki. Lars Peterin, Erik, Johanin ja Richardin rinnalla se ei kuulosta oikeastaan miltään. Mutta näistä 4 vellosesta hän sai nimensä lehteen muutenkin kuin kuolin ilmoituksessa. Heikki lähti kotikulmiltaan maailmalle toisin kuin isoveljensä. Hän pääsi Kuopiossa rakennustyömaille, sai tukijoita, yleni rakennusmestariksi ja hän palkkasi bulvaanin huutamaan kotitilansa minun ukkini ja hänen veljensä nimiin, kun iso ukki Lassi sai hommattua talonsa vasaran alle. Heikki Kokkonen urakoi muun muassa Tarinaharjun sairaalan ja Kuopion Haaremitalon. Hän oli vauras ja pidetty mies, kunnes hänen Kuopion satamassa Savimaalle rakennuttamansa kivitalo sortui jo ennen harjakorkeuttaan. Heikki teki oman ratkaisunsa. Hän meni kuopiolaisen ravitsemusliikkeen vessaan, pisti käsiaseen piipun kitalakeaan vasten ja painoi liipasinta. Vain vähän aikaisemmin merkittävimmät savolaiset sanomalehdet olivat julkaisseet hänen merkkipäivähaastattelujansa ja puhuneet hänestä niin kuin läänin napamiehestä puhutaan. Minulla on semmoinen mielikuva, että tämä Heikki Kokkonen oli koko lailla hyvä mies, hyvä jätkä. Meidän suvussamme hyviä jätkiä on loppujen lopuksi aika harvassa. Mutta niinhän se ruukkaa maailmassa olla. Aapelin sanoin, hyviä on vähän, pahoja vielä vähemmän. Sen takiahan tässä ihmisiä ollaankin, kaikkine vikoinemme, rosoinemme ja kulminemme. Hyvä sukukokousväki. Kuten huomaatte, en ole vielä puhunut sanaakaan sukuni naisista. Se johtuu siitä, että äitini ja esiäitini ovat samankaltaisia kuin Heikki. Ymmärrykseni mukaan he ovat pohjimmiltaan varsin hyviä ihmisiä. Tietysti he ovat osanneet tilaisuuden tullen olla juoruiluun taipuvaisia ja halukkaita antamaan lähimmäisestään vääriäkin todistuksia, mutta heitä ovat yhdistäneet suomalaiseen maalaisnaiseen niin usein liitettävät perushyveet eli työteliäisyys, leijona emomainen perheestä huolehtiminen sekä hiljainen, vain harvoin suoriksi sanoiksi purkautuva nöyryys. He ovat tyytyneet siihen, mitä heille on annettu. Onko se sitten viime lopussa hyve vai ei? No ei tietenkään. Ei ole. Mutta sukuni miesten etu se on ollut. Siksi tekisin mieleni sanoa, että monessa suhteessa sukuni miehet ovat saaneet parempaa kuin ovat ansainneetkaan. Pätee myös minuun. Tuskin he itse ovat sitä edes tajunneet ja olen melko varma siitä, etteivät isäni, isoisäni tai isoisoisäni ole osanneet siitä edes kiittää. Mutta siitä huolimatta sukuni naiset ovat leskiksi jäätyään muistelleet siippavainaitaan yksin oman hyvällä. Kuolema kuittaa monet asiat. Omalla laillaan se on kaunista, mutta ihmisen muistoa ajatellen se ei ole oikein. Ihmisen muisto on kokonainen vain silloin, kun siitä löytyy myös sitä rosoa. Roso on se, joka tekee ihmisestä ihmisen. Kukaan meistä ei synny tänne siivet selässä. Voisin puhua teille sukuni naisista enemmänkin, mutta puheaikani on rajallinen. Sen vuoksi toistan itseäni ja kerron, että joskus vielä tulen kirjoittamaan paperille kaiken sen, mitä menneistä ihmisistä ja
Heidän tekosistaan menneissä ajoissa tiedän. Tuskin ihan suoraan kirjoitan, varmasti väritän. Ja totta kai väritän, koska menneestä on mahdotonta kertoa absoluuttista totuutta hakien. Totuuksia on niin monta kuin on kertojiakin, ja monessa sukuuni liittyvässä tapauksessa olen vain yhden kertojan varassa. Ja kertomushan muuttuu kertojansa ja hänen muistinsa mukana. Sen takia se onkin vain kertomus. Mutta siitä huolimatta kertomukset ovat kovin tärkeitä. Valtava on tarinan voima. Eikä tarina elä, ellei sitä laiteta kansiin ja kerrota eteenpäin. Eikä tarinaa voi kertoa eteenpäin, ellei tarinan olemassaoloa tunnista. Ja se tunnistaminen on lopulta kovin helppoa siinä mielessä, jotta etäältä sitä ei tarvitse hakea. Sen voi hakea ihan vaan omasta suvusta. Me Heikkiset, te Rytköset ja keitä meitä nyt on. Me olemme oman elämämme pentinkulmalaisia ja jokijärveläisiä. Me olemme osa suurta kertomusta, iloinemme, suruinemme, arkinemme ja luurankoinemme. Olkaamme siitä ylpeitä. Ja muistakaamme, että suku ei suinkaan ole pahin. Tai voihan se joskus sitäkin olla, ainakin perintöä jakaessa. Mutta ei aina. Tarinoita ajatellen suku voi olla jopa paras. Kiitos. Lämmin kiitos ja vielä kerran aplodit Antilille.